No niin. Lähdimme nyt pienelle iltalenkille ja tänne pimeyteen vaeltamaan. Kyllä, kyllä. Täällä on tunnelmavalot päällä. Kyllä, siellä on muuten meikäläisen vaari. Käydäänpä ihan katselemassa, että kun on se taiteiden yö, että minkälaista taidetta sitä yöllä tässä kaupungissa on, että minkälaisia juttuja täällä on, vai onko täällä yhtään mitään? No niin, nyt ollaan taas täällä jossakin. No, kyllähän täällä alkaa jo aika mukavia taiteita näkyä, että tuota. Kyllä, tämä on varmaan nyt sitä nykytaidetta tämä. Että kyllähän tätä. Kyllähän tätä niin tuota. Kyllähän tätä maalauspintaa ainakin on täällä. Että. Kyllä, kyllä. Ihan on hienoja. Hienoja teoksia. No niin. Valot vaihtuu. Sairaalan valot siellä palaa. Siellä meni piipaa auto. Kyllä. Johtaako viiva aarteen luo? Saas nähdä. Taidetta, taidetta. Tiedä vaikka olisi joku aarre tuolla viivan päässä, jos sitä päätä nyt koskaan löytyy. Täällähän on. Siniset diskovalot oli auton katolla. Ja kuukin möllettää. Onpa. Onpa hieno. Jaha. Nyt löytyi tämmöistä taidetta. Hienot on teokset, kyllä.
Ja matka sen kun jatkuu.